Terve! Taas pienen eräseikkailun aika. Tässä on ollut aika tiukat helteet. On ollut pari viikkoa 30 astetta lämmintä. Välillä yli ja välillä alia. Mutta nyt on viileä. Nyt on enää 27-26 astetta. Niin meikä ainakin uskaltautui eräilyn ääreen. Tässä on pieni tämmönen metsälampi harjujen keskellä. En ole koskaan täällä käynyt. Nyt ajattelin käydä, kalastella vähän ahvenia. Ja sitten tällä kertaa mä nukun yön tämmöisessä puumajoitteessa. Katsotaan, onko tosta eräkäyttöä mihinkään. Että siinä se roikkuu ja hyvät yöt toivottavasti saa. Katsotaan, minkälainen seikkailu tästä tulee. Lähdetään sotkemaan eteenpäin. Täällä sitä kellutaan sitten. Kun laitoin tuon droneen ilmaan, kuuluu varmaan tuo surina siinä, kun otan se vähän lähemmäksi tuohon. Niin tehdään tällainen drone-spiikki tästä. Näkyy vähän tää setappi. 2 vapaa ja reppu on tuossa edessä ja kameroitakin on ihan tarpeeksi mukana. GoPro on unohdin kotiin, mutta se ei ole suuri tappio. Tonne suuntaan jatketaan ja katsotaan, mitä tästä saadaan aikaiseksi. Pikkasen on tuulta näköjään tässä, mutta ei anneta sen häiritä. Noniin, nyt ollaan päästy saareen. Tein tuossa pikku lenkin backraftilla. Tänne ei ollut oikeasti noin pitkä matka, mutta ajattelin vähän dronetella tätä mun melomista ja aika haastavaa se oli, sen verran oli tuulta tuossa. Siinä olisi ehkä jopa jonkunnäköinen telttapaikka normaali teltallekin, mutta mulla onkin puuteltta mukana. Tilasin Kiinasta tommosen halpisen puuhun viritettävän teltan. Tarvin tätä varten 3 puuta, että tää pysyy ilmassa ja tässä nyt semmoset näyttäisi olevan ja mukava reikä tonne taivaalle ja hyvät näkymät tonne. Ei muuta kuin laitetaan tää pystyyn tästä. Siinä on mun teltan pohjatyöt nyt tehty. Perusta roikkuu siinä. Vielä sitten laitetaan tonne noin telttakaaret ja katto, niin sitten tää rupeaa olemaan ihan siedettävän näköinen. Ja yritän saada itteni vähän osumaan tonne valoonkin, kun vähän synkkä paikka tämä taas. Tehdään koeistuminen tähän. Ihan mukava tuli ja
maisematkin on siedettävät. Täällä ollaan takaisin leiripaikalla. Seuraavaksi on ruoanteko. Kaasuttelin itselleni retkiruuan, mutta sitä mä en näytä. Alkaa tulee niin pimeä ja vähän viileäkin. Pitkästä aikaa menee yölämpötila varmaan 20 tuntuma, jos ei jopa alle. Mutta seuraavaksi safkat huulee ja sitten alkaa tämän reissun päätarkoitus. Eli testataan minkälainen vehje tuon nukkua. Nyt on sen verran kirkas taivas, että pystyisi nukkumaan varmaan toi, ettei tarvitse katsoa tässä sadesuojaa ollenkaan, että pelkään ton verkon avulla tossa, mutta katsotaan miten teen. Tai ehkä teen kummatkin siinä sitten. Nukun osan yön taivasalla ja osan sitten ton sadesuojan kanssa. Lähinnä se kiinnostaa, että kuinka paljon tähän tulee kondensiovettä. Tää ei kauheasti ole irti tästä hyttysverkosta tosta, niin ihan mielenkiintoista nähdä, miten se toimii. Mutta ruokin itseni. Nonni, nyt ollaan leikkipaikalla. Täällä on makuupussi ja makualusta heitetty sisään ja ensimmäinen parannusehdotuskin tuli heti mieleen. Tämä vetoketju, mikä tässä on, niin tämä on pikkasen liian lyhyt. Tänne kun menee sisään, niin koko ajan tulee semmoinen olo, että tätä repii rikki tossa, kun saisi olla pikkasen tonne pidemmälle toi. Eli pikkasen ahdas ehkä tämä aukko on sitten näin karskille erämiehelle. Pikkasen rutisee tää. Ei anneta sen häiritä. Tää vaikuttaa oikein mukavalta. En ole koskaan innostunut noista riippumatoista, niin
Tää vaikuttaa mulle pikkasen paremmaltakin. Tuossa kun tää laittoi kasaan, niin tää lattia ja tää katto näytti, että ne on tosi lähellä toisiaan, mutta nyt kun tänne menee, niin ihan hyvin tähän jää tilaa. Tässä jopa mahtuisi lukemaan vaikka tai mitä tahansa sitten tekisikin. Ja mukava katsella tästä taivasta ja puiden latvoja. Oikein kivalta vaikuttaa. Katsotaan vielä äkkiä, miltä tää erämajoite näyttää sisältäpäin. Tässä on tosiaan ihan hyvin tilaa tuolla pään päällä ja vilastaa tonne länsisiipeen. Tai mikä siipi tää nyt ikinä onkaan. En mä tiedä miten päin mä täällä on. Niin siellä on jalat. Ja hyvin on tilaa siellä. Ei mitään ylimääräistä, mutta jalat mahtuu sinne olemaan. Ja täällä on tosi hyvin tilaa. Tonne mahtuisi tavaroita, paitsi sitten ei pysy siellä, koska kaikki mitä sinne laittaa valuu alas. Tässä olisi hyvä, jos tässä olisi joku pieni verkko, minkä alle saisi vaikka paitoja tai housut tai jotain muuta semmoista. Niin katsotaan sitten vielä taivaalle. Taivaalle katsotaan ihan liian vähän tässä maailmassa. Siellä on minun yömaisemat sitten. Tuijottelen sinne. Tai sitten tuonne järvelle. Itse asiassa mä tein yllätyslöydön täältä. Täällä on verkko, mihin saa tavaroita. Meinasin juuri haukkua tämän, mutta olinkin väärässä. Kyllä siellä on joku verkko. Se voisi olla vaan toisessa paikassa. Täällä sivullakin olisi kiva, jos sinne saisi tavaroita. Mutta ehkä siihen saa viritettyä jonkun oman jutun sitten, jos tätä uskaltaa sorkkia jotenkin. Kello on 5:30 aamulla ja usva menee järven pintaa pitkin. Tai lammen. Aivan mahtava yö oli. En ole nukkunut kuukauteen näin hyvin kuin nyt nukkuu. Helteet on piinannut, mutta luonnossa saa aina unen. Aivan mahtavaa. Miten tää vehje toimi? Nukuin toi sadesuoja päällä tuossa. Kondenssivettä ei tullut teltan kattoon ollenkaan. Eli se toimii ihan hyvin, mutta tosin sääkään nyt ei ollut sen suhteen vielä ihan kauhean vaativa. Mutta hyvin toimi. Happi kulki ja hyvältä vaikutti. Pikkasen liian tälleen viiston oli tän laittanut, että pikkasen valuin tonne alas. Mutta ei unia haitanut, mutta jatkossa pitää pikkasen vähän vähemmän viistoa laittaa tää puuteltta, jos tätä käyttää. Mä laitoin sen tarkoituksella tälleen viistoon, että jos tää laittaa täysin 118, niin silloin yleensä nukkuu pää alaspäin. Eli suurin osa painosta tulee tänne etuosaan tai takaosaan, miten tämä haluaa ajatella. Niin sen takia tämä pitää pystyttää pikkasen viistosti, niin siitä nukkuu suorassa. Tällä kertaa meni pikkasen liian viistoon, mutta se olisi ollut helppo korjata, mutta en jaksanut ruveta enää yöllä korjaamaan. Noi iltaiset arviot tästä teltasta oli ihan paikkansa pitäviä. Tää vetoketju tässä, se saisi olla pidempi. Tää on pikkasen pieni tää suuaukko mulle. Vähän vaikea tänne mennä, että arvostaisin vähän isompaa suuaukkoa. Tilaa täällä oli tosi hyvin nukkua. Säilytystilaa saisi olla enemmän. Tää yksi verkko, mikä tuolla on, niin ei riitä. Tässä saisi olla toinen tasku tai tuolla jotain, mihin tavaraa saa. Jos vertaa normaalitelttaan, niin mä oon ainakin tottunut siihen, että mulla on kaikki kamerat ja kaikkea muita systeemiä tuolla, uistimia ja muita, mitä sitten illalla kattelee aina, niin tähän sellaisia ei oikein saa, mutta sen verran tää häviää oikealle teltalle, mutta muuten
erittäin toimiva. Ja voin sanoa, että ehkä jopa ihastuin vähän tähän systeemiin, että tuun varmasti käyttämään jatkossakin. Mutta miten tämmöinen soveltuu vaativan eräkäyttöön? Mun mielestä tämä voisi jopa toimia tietynlaisissa jutuissa. Ei tietenkään avotunturissa, koska siellä ei ole puita. Mutta tuommoinen Inarijärvi tai Vätsäri-tyyppinen paikka, missä on paljon kivistä maastoa ja paljon puita, niin sinne tämä on helppo saada, tai paljon helpompi saada kuin normaali teltta. Ja semmoisesta tämä voisi toimia tosi hyvin. Ja jos joskus itse menen semmoiseen, niin otan kyllä mukaan. Hieno laitos. En muista paljon tämä paino, mutta yli 2 kilo oli 2 ja 3 kilon väli, että mikä maailman keveintä ei ole, mutta tämmöisessä backcraft-reissussa ihan ok, kun vene kuljettaa sen painon, niin ei ahdista liikaa. Hieno kokemus. Pikkasen kalastuksesta. Tää oli uusi lampi. Halusin nähdä minkälainen tää on ja sen verran erämäinen järvi, että ansaitsee paremmankin käynnin. Pitää tulla joskus uudestaan ja vakavastikin kalastamaan ilman kameroita. Noin syö aina 30-40% kalastusajasta. Mutta tämmönen tarina. Odotan, että aurinko nousee ja sitten otan muutaman kuvan tästä ja häippäsen pois. Ja kiitos katsomisesta ja morjens.